kaikille! Tervetuloa taas uuden videon pariin. Eli kuten tämän videon otsikosta voitte päätellä, niin mä halusin tällä kertaa höpötellä vähän siitä, että millaisia nämä mun 3 mennyttä vuotta tubettajana, YouTube-videoiden tekijänä, millä nimillä ikinä haluattekaan sitä roolia kutsua, niin millaista se on ollut. Mä tosiaan latasin mun ensimmäisen videon YouTubeen, tarkistan päivämäärän 25.3.2019. Ja siitä asti mä oon tehnyt näitä videoita enemmän tai vähemmän säännöllisesti. Yleensä aika säännöllisesti, mutta ehkä hieman pitkillä aikaväleillä välillä. Mä oon koko tämän ajan ollut aika pieni kanava, eli siis mulla on ollut alle 1000 tilaajaa reilustikin, ja edelleenkin on siis reilusti alle 1000 tilaajaa. Ja mä ajattelin, että ehkä olisi mielenkiintoista teidänkin kuulla vähän siitä, että millaista tämä tubettaminen on niin kuin tämmöisen tosi pienen kanavan näkökulmasta, koska yleensähän ainakin ne videot, mitä mä oon itse nähnyt, jotka kertoo nimenomaan tubettamisesta, on semmoisilta ihmisiltä, joilla on jo niin kuin kymmeniä tuhansia, ellei jopa satoja tuhansia seuraajia. Mutta mun asema on vähän erilainen. Elikkä siis mä en saa tästä mitään niin kuin korvausta tästä videoiden tekemisestä, tämä on mulle puhtaasti vain harrastus. Mä en ole missään vaiheessa saanut tästä mainostuloja, mä en ole tehnyt kaupallisia yhteistyötä, mulla ei ole edes tarjottu semmosia, tai mitään muutakaan tämmöistä niin kuin rahallista tai rahan arvoista korvausta en ole saanut tästä hommasta. Aluksi kun mä aloitin tosiaan silloin keväällä 2019, niin mä latasin videoita parhaimmillaan jopa niin kuin 2 viikon välein, mutta tässä nyt viime aikoina, varsinkin viimeisen puolen vuoden sisään, niin se tahti on ollut enemmänkin semmoista, että kerran kuukaudessa, ihan johtuen siis mun omasta elämäntilanteesta. Aiemmin olin opiskelija, mulla oli vähän enemmän vapaa-aikaa, nykyään mä oon koko päivä töissä, joten tää videoiden tekeminen niin kuin ei onnistu niin kuin enempää kuin kerran kuussa, ja sekin tekee välillä vähän tiukkaa. Mun motiivit alussa sille, että miksi mä halusin aloittaa YouTube-videoiden tekemisen, oli siis ihan se, että mä halusin tehdä jotain luovaa. Mua oli jo jonkun aikaa kiinnostunut tämmöinen videoeditointi ja videoiden tekeminen. Ja lisäksi mä ajattelin, että tässä videoiden tekemisessä voisi olla ehkä vähän matalampi kynnys kuin semmoisessa fiktiokirjoittamisessa, mitä mä oon aiemmin ja edelleenkin siis harrastan. Mutta ainakin siihen aikaan 2019 keväällä, kun aloitin, olin henkisesti semmoisessa tilanteessa, että halusin jotain niin kuin helppoa, kivaa, luovaa tekemistä. Ja silloin se fiktiokirjoittaminen, niin siinä oli mulle aika niin kuin isoja semmoisia kynnyksiä välillä, joten se ei ollut semmoista säännöllistä puuhaa. Mä oon tullut paremmaksi siinäkin hommassa, että nykyään mä teen sitäkin ihan säännöllisesti, mutta silloin tosiaan back in the day se oli vähän vaikeampaa. Mun suosituin video on saanut yli 44 000 näyttökertaa, mikä on siis aivan ylivoimaisesti isompi määrä näyttöjä kuin millään muulla mun videolla. Sen lisäksi mulla on pari ehkä niin kuin 1-4 semmoista videota, mitkä on saanut 4-numeroisen määrän katselukertoja, eli yli 1000. Ja sitten ne muut videot on saanut joitakin satoja tai sitten joitakin kymmeniä näyttökertoja. Että niin kuin semmoisella skaalalla tämä mun videoiden näyttökerrat liikkuu. Se, mikä on ollut tosi kivaa, ihan riippumatta siitä, että millaisia videoita mä oon julkaissut ja miten paljon näyttökertoja ne on saanut, on se, että niinku kommentit ja palaute, mitä mä oon saanut niistä videoista, on ollut siis lähes pelkästään tosi hyvää, että ihan jotain yksittäisiä, niin kun, ei edes mitään niin kun varsinaisia vihakommentteja, vaan semmosia, niin kun, mistä mä en ole ihan varma, että onko sitä kehuja vai ei, niin semmosia on tullut, mutta siis tyyliin 98% kaikista kommenteista, mitä mä oon saanut, on ollut tosi kivoja ja kannustavia, mikä on siis erittäin kivaa, koska tiedän, että internet-maailmassa voipi olla ihan päinvastainen tilanne monilla ihmisillä, että niitä vihakommentteja tulee paljon enemmän kuin mitään kannustavaa. Joten siinä mielessä olen erittäin onnellisessa tilanteessa. Ja jos te olette seurannut tätä mun kanavaa jonkun aikaa, niin te tiedätte, että ne videot, mitä mä julkaisen, niin niillä ei ole mitään semmoista yhtä tiettyä genreä, että mä oon julkaissut aika paljon käsityövideoita esimerkiksi. Yhteen aikaan mä julkaisin vlogeja aika säännöllisesti. Lisäksi mä oon julkaissut tämmöisiä puhutaan otsikolla olevia höpöttelyvideoita, jossa mä aukaisen sanaisen arkkuni aiheesta kuin aiheesta, mikä nyt sattuu mua puhututtamaan milläkin kertaa. Että aika tämmöisiä niinku sekalaisia. Se on vaikea, kun välillä mut kysytään, kun ihmiset saa kuulla, että mä teen YouTube-videoita, että niinku millaisia videoita mä teen, niin sit mä aina mietin sillä, että niinku, no mitähän mä nyt sillä lyhyesti selittäisin, koska mulla ei ole mitään sellaista yhtä tiettyä genreä, mitä mä vaan tekisin. No mitä mä olen sitten oppinut tästä
tubettamisesta tämän 3 vuoden aikana. Ensinnäkin tärkeimpänä editointia. Siis mä en osannut videoeditointia yhtään, kun mä aloitin. Ja se näkyy siinä niiden ensimmäisten videoiden laadussa. Ja siis en edelleenkään ole mikään suuri mestari. Ja on paljon sellaista, mitä mä en mun editointiohjelmassa niin kuin osaa tehdä tai osaa käyttää sitä ihan niin ammattimaisesti kuin jotkut muut, mutta siis oon oppinut tosi paljon ja se on ollut tosi kivaa ja siis editoiminen on nimenomaan mun suosikkivaihe tässä videoiden tekemisessä, että tää kameralle höpöttäminen on ehkä yksi se vaikeimmista asioista, käsikirjoittaminen on ihan hauskaa, mutta sitten se editointi on oikeasti se homman suola mulle. Lisäksi totta kai, kun mä oon tehnyt enemmän videoita ja ollut ehkä enemmän sitoutunut, tai niin kun ajan myötä enemmän koko ajan sitoutunut tähän hommaan, niin mä oon myöskin uusinut mun varusteistoa, mitä mä käytän näiden videoiden tekemiseen. Mä oon hankkinut uuden kameran, mä oon hankkinut jalustoja, mä oon hankkinut ihan hiljattain uuden mikrofonin, mä oon upgradeannut niin kuin mun leikkausohjelmistoa ja hommannut siihen semmoisia lisenssejä, mitkä antaa vähän enemmän niin kuin ominaisuuksia siihen editointiohjelman käyttöön. Kaikkea tällaista, mikä sitten ainakin toivottavasti näkyy jollakin tavalla laadussa, että kuva on vähän parempi ja ääni kuulostaa ehkä toivottavasti vähän paremmalta ja kaikkea tällaista. Semmoinen yllättävä asia, minkä olen tullut oppineeksi tässä on se, että tosiaan tämä on hyvin niin kuin vaikeaa ennustaa, että mitkä videot pärjää tai kuinka paljon joku tietty video vaikka saa näyttökertoja suhteessa johonkin aiempiin videoihin. Että semmoiset tosi niin kuin yllättävätkin aiheet saattaa kiinnostaa ihmisiä hyvin niin kuin, paljon ja saada tosi paljon niin kuin huomiota, ja sitten ehkä taas semmoiset videot, mistä itse on tykännyt, niin kuin mitä on tykännyt tehdä, ja mistä on ajatellut, että tämä voisi olla tosi niin kuin onnistunut, ja sen myötä niin kuin kiinnostavaa myös muille ihmisille, niin ne on sitten jäänyt ehkä vähän pimentoon, mikä on tietysti pettymys, mutta kun tosiaan näitä asioita ei sillä lailla voi oikein ennustaa. Että niin kun julkaisee uuden videon, niin koskaan ei oikein voi tietää, että miten hyvin se tavallaan pärjää, miten paljon se saa näyttöjä, miten paljon se saa kommentteja ja näin edespäin. Semmoinen asia, minkä mä oon kanssa oppinut, että mä en nykyisellään tykkää hirveästi vloggaamisesta, vaikka mä tosiaan tein sitä silloin mun kanavan alkupuolella suht paljon ihan säännöllisesti. Lähinnä sen takia, että kun nykyisellään mun elämäni on sen verran tylsää, että mulla ei oikeastaan ole hirveästi mitään kuvattavaa. Mä en voi kuvata mun työskentelyä, koska työskentelen sairaalassa, olen sihteerinä siellä ja siinä on kaiken maailman niin kuin tietosuoja-asiat ynnä muut, mitä niin kuin, en voi kuvata minun työpäiviäni. En tykkää myöskään julkisilla paikoilla kuvaamisesta edelleenkään. Se on tosi kiusallista. Ja siis muutenkin mä oon vaan tämmönen kotona nyhjääjä, että mä niin kuin suurin piirtein vaan istun koneen ääressä tai istun lukemassa kirjaa sohvalla tai jotakin muuta tämmöistä, niin siitä ei saa hirveän niin kuin mielenkiintoista materiaalia. Mutta kyllä siis mielelläni edelleenkin teen vlogeja silloin tällöin harvoin, kun mulla on oikeasti jotain kuvattavaa, mutta nyt tässä tämän pandemian aikana ja sen jälkeen, kun on työllistynyt just itse ja kaikkea tällaista, niin ei oikein ole ollut aihetta tehdä vlogeja. Mutta siis en ole lopettanut niiden tekemistä kokonaan, että niitä saattaa tulla edelleenkin kyllä tulevaisuudessa joskus, mutta tosiaan se ei nykyisellään ole mitenkään niin kuin säännöllistä. Myös semmoisen asian, minkä olen oppinut, että niin kuin kaikista eniten vaivaa täytyy nähdä käsityövideoiden eteen, mikä on no mä en tiedä, onko se varsinaisesti harmi, koska mä tykkään tehdä niitä käsityövideoita, mutta totta kai se pitää aina ottaa huomioon, kun miettii, että rupeaa kuvaamaan jotain käsityöprojekteja, että siihen pitää oikeasti varata paljon aikaa. Että se on välillä vähän raskasta, mutta siis käsityövideoita tykkään kyllä tehdä ja teen niitä luultavasti edelleenkin tulevaisuudessa aina, kun aloitan jonkun uuden käsityöprojektin, niin niitä kyllä tulee. Ja se, mikä on ollut kiva huomata, että tämmöinen niin kuin kameralle höpöttäminen on helpottunut huomattavasti. Vähän en siis aluksi ollenkaan kuvannut itseäni tai näyttänyt itseäni niin kuin mun videoilla, mutta sitten mä rupesin niin kuin kuvaamaan itseäni ja rupesin myös puhumaan kameralle. Ja aluksi se tuntui tosi vaikealta ja mun oli vaikea löytää semmoista niin kuin luontevaa tapaa olla kamera edessä ja puhua kameralle, mutta nyt musta tuntuu, että tämä alkaa jotenkin sujua ja mä pystyn olemaan sillä ihan niin kuin suht oma itseni kameran edessä ehkä. Ja se on ehkä näkynyt myös siinä, että mä teen tämmöisiä höpöttelyvideoita nykyään niin kuin paljon enemmän kuin mitä joskus aikaisemmin. Ja aion tehdä edelleenkin, joten joudutte kuuntelemaan tätä mun marmatusta kyllä vielä monet kerrat, jos tälle kanavalle jäätte seuraajiksi. Jos silloin alussa ne mun motiivit tälle
YouTube-kanavan aloittamiselle oli ne, että mä halusin niin kun opetella tekemään videoita, opetella editoimaan ja halusin tehdä jotain luovaa ja kivaa ja suht helppoa vaihteeksi. Niin siis tavallaan monet niistä asioista pitää edelleen mua tekemässä näitä videoita ja pitämässä tätä kanavaa yllä. Eli siis edelleenkin tykkään just editoida ja opetella koko ajan uutta editoimisesta sekä myöskin niin kuin kuvaamisesta, videokuvan valaisemisesta, kaikista tämmöisestä vähän niin kuin elokuvan tekoa muistuttavasta asiasta. Käsikirjoittamisesta, just niin kuin kameran edessä olemisesta ja esiintymisestä. Musta on kiva opetella tämmöisiä asioita. Ja vaikka siis mä välillä stressaan myöskin näistä videoiden tekemisestä, koska tosiaan niin kuin nämä vie oman aikansa, ja mä välillä asetan ehkä vähän liikaakin paineita itselleni tästä julkaisuaikataulusta, että tällä hetkellä mä haluan julkaista jokaisen kuun viimeisenä maanantaina videon, ja sitten tosiaan kun käyn koko päivä töissä ja mulla on miljoona muuta harrastusta ja kaikkea sosiaalista elämää ja muuta, niin sitten mun pitää aina jostain kaivaa se aika näiden videoiden tekemiselle, ja se ei aina ole ihan hirveän helppoa. Mutta sitten kuitenkin loppujen lopuksi tämä niin on hyvin motivoivaa, että se stressi on niin väliaikaista ja tämä motivaatio kuitenkin niin menee sen edelle. Yksi motiiveista, mitä varmasti niin monet ehkä miettii, tai semmoinen asia, mitä monet miettii niin liittyen just tubettamiseen, on se, että miten huomionhakuisia tubettajat on. Ja siis kyllä omalla kohdalla huomion saaminen ja se, että mun videot sais katselukertoja ja kommentteja, niin se on kyllä ehdottomasti yksi motiivi, mutta mä yritän olla keskittymättä siihen ja mä yritän olla hirveästi keskittymättä niihin tavallaan tilastoihin, mitä YouTube koko ajan kertoo mulle, että kuinka hyvin mun videot on pärjännyt, kuinka hyvin mun kanava on pärjännyt, että pitäisikö mun tehdä jotain eri tavalla, että se pärjäisi paremmin. Mä katselen kyllä noita mun tilastoja ja sitä analytiikkaa aina välillä, itse asiassa ihan päivittäinkin, mutta mä yritän olla tosiaan keskittymättä siihen sillä tavalla ja asettamatta itselleni semmoisia paineita, että mun pitäisi saavuttaa vaikka 1000 tilaajaa jossain tietyssä kohtaa tai jonkun tietyn aikavälin sisällä, tai että mulla pitäisi olla joku tietty määrä tilaajia sitten loppupeleissä, tai että mulla olisi jotain tämmöisiä suosioon liittyviä tavoitteita, koska ensinnäkään, niin kuin sanoin aiemmin, niin tällaisia asioita ei oikein voi ennustaa, ja niihin on tosi vaikea itse vaikuttaa loppujen lopuksi, koska YouTuben algoritmit ovat mystisiä ja ne säätelevät kaikkien meidän elämäämme, kun olemme tällä alustalla. Että oikeastaan se, mitä mä voin tehdä, on vaan tehdä hyviä videoita ja semmoisia videoita, mistä mä itse tykkään, ja sitten vaan toivoa, että joku muukin tykkää niistä. Tässä oli vähän mun ajatuksia tästä mun kanavan olemassaolosta ja historiasta. Toivottavasti tykkäsitte kuunnella näitä mun höpinöitä, toivottavasti saitte tästä jotakin jälleen irti. Ja tosiaan mun kanavaa saa siis seurata, jos haluatte katsella, että mihin tämä mun räpeltäminen täällä oikein johtaa. Mua voi seurata myöskin Instagramissa ja Twitterissä. Siellä olen ihan julkisella profiililla ja linkit löytyy tuolta alhaalta videon kuvauksesta. Kiitos paljon kun katsoit videon tämän loppuun saakka ja ensi kertaan!